Morjesta päivä, ilta oikeesti. Nyt on ilta, kun kuvailen tätä lauantai-ilta. Ajattelin kokeilla kuvailla nyt biljardia 4K. 4K 25 freimiä sekunnissa pystyy tämä kamera kuvaamaan. Niin sillä. Ja kun YouTubesta tätä katselet, niin. Se ei välttämättä näy 4K:na alkuun tai myöhemminkään, ellei erikseen laita sitä sieltä asetuksista hammasrattaan takaa päälle. Eli tsekkaappa sieltä YouTube-soittimen oikeasta alakulmasta sen hammasratas ja sieltä sitten tarkin mahdollinen asetus. Onko siellä ään? On siellä ään. Olipa aika justiinsa tuo pussitus. Heti jäi liian suoraksi. Toisen pallon kautta sain vähän leikattua. Se lähti vähän lapasesta. Ei ole yhtään hyvää lyöntiä tullut vielä. Ai voi. Oi, ei se mennyt liian pitkään. Menisi kyllä vähän. Plan B.
ei niinku mitenkään semmoinen tyylipuhtain sarja, mutta harvoinpa niitä meikälle tulleekaan semmoisia. Mutta ei ohilyöntejä. Paitsi aloituksella ei tainnut mennä yhtä, mutta sitä ei lasketa.